Petteri, sano että ei. Saakelin kusipää. Muukku toi poro. Hitto, se on painava. Ei pitäisi tehdä niin kuin lapset haluaa, ne räkänokat. Olisi vähemmän lahjoja tuotavana. Paskaa. Joppa pikku egoistaa. Ihan niin kuin ei olisi muuta tekemistä. Kaiken ajan käytänyt lahjojen valmistamiseen. Ihan vaan niitä miellyttäisene. Ja sillä sekunnilla kun kaikki on valmista, ne lähettää kirjansa. Joulupukki halusi Barbin. Joulupukki halusi Bonin. Ei ikinä niitä tavallisia juttuja. Ei koskaan. Joulupukki halusi lyödä mun pikkuveliä, se ärsyttää mua. Ja vanhemmat ei halua. Ajattelemaan itteensä kakaransa. No niin. Actionman pikku Jonatanille ja puolikoke pikku Fredrikille. Hitto sanolle. No, sinne meni. Turpa kiinni kusipää. Koko perkeleen kylä herää. Muuttu toi elukka. Miksi sä meni vähän? Kui paska, missä ollaan? Vituttaa markkiteit. Eikä ne voisi tehdä savupiippuja vähän isommiksi. Perkele. Vittu kun täällä on kuuma. Nyt ihan oikeasti mä paistun. Hei, onko siellä joku? Mulla on kuumaa. Hei, kuuletteko? Hei. Perkele, ootteko unohtanut tulen? Mä palan. Mulla on kuumaa, auttakaa mut ulos täältä. Apua. Hei, mulla on ihan mitään kuumaa. Apua, auttakaa. Hitto, mä paistun. Hei, apua, kuka auttaa? Mä kuolen. Hei.